No niin, ja kirppiskierrokset jatkuu Hämeenlinnan Nastamesta kirppis. Tätä meikäläiselle suositeltiin oikein erikseen, jonka takia me lähdettiin siis tälle Forssa Hämeenlinna reissulle ylipäätään. Mennään katsomaan, mitä kaikkia leffoja Nastamesta kirppikseltä löytyy. No ensinnäkin mentiin sisälle, koko seinä oli täynnä leffoja. Eli siis nämä oli suoraan, kun mentiin sinne. Mutta nämä olikin uusia leffoja. Eli täällä on ihan muoveissa olevaa leffaa, American Psychot, Kickboxerit, mutta sitten on ihan uutta. Heretic, just ilmestynyt Blu-raylle esimerkiksi, Longlegs, Prisons, Talk to Me, paljon siis uusia leffoja, mutta niin oli myös tietenkin uusien leffojen hintoja. Eli nämä oli kaikki siinä 16-20 luokkaa palttia rallaa. Ihan uusi muoveissa olevia leffoja. Sinänsä kirppiksen hinnoiksi ehkä vähän kovia, mutta täältä ainakin paikalliset voi ostaa sit uusia leffoja. Ja se on aina hienoa, että voi ostaa uusia fyysisiä leffoja, varsinkin kun noita kauppoja, mitkä myy nykyään, niin ei hirveästi ole. Esimerkiksi jos miettii jotain Prismaa, City Markettia, niistä on suurimmassa osassa poistunut kokonaan leffat myynnistä. Niin jos ei ole leffakauppaa tai ei halua verkosta tilata, niin mikä sen parempi, tulla paikalliselle kirpputorille ja sieltä löytää uusia leffoja. Ja täällähän on ihan hirveä määrä, siis paljon legendaarisia leffoja. Tästäkin mä yhtäkkiä huomasin, siellä on Bowfingeria, Sergeant Bilkota, Lonely Guy, tämmönen Steve Martin leffojen kavalkaadi siinä sitten. Ja Nordic-julkaisuja kaikki. Niin tosi mukavaa. Sieltä löytyy, kuten sanoin, Sergeant Bilkota ja näin, 12 €. Ei sinänsä ihan hirveän paha. Näissä vanhemmissa oli onneksi vähän alemmat, ei ollut se 16 € tai 20. Mutta kaiken näköistä mukavaa sieltä löytyi. Mua ei siis sinänsä lähtökohtaisesti kiinnostanut lähteä ostamaan kuitenkaan tämmöisiä ihan uusia leffoja, vaan kyllä mä nyt ennemmin haluan ostaa niitä sellaisia käytettyjä, vähän vielä halvempia. Mutta täällä oli Baby Girliakin esimerkiksi, hyvin uusi leffa, We Live in Time esimerkiksi. Mutta kyllä 19 €, koska se on aivan uusi tuliterä-leffa. Mutta täältä tosiaan voi käydä nappaamassa sitten itselleen uudempia leffoja. Vierestä löytyy vielä lisää muoveissa olevaa leffaa, vähän erinäköinen hylly tai tämmöinen pahviständi, näitä mitä aina on. Tämä Return to Batcave mua vähän kiinnosti. Mä en oikeastaan tiedä tarkkaa edes, että mikä tämä oli. Onko tämä jonkunlainen dokkari kenties? Kertokaa, jos te tiedätte, mikä tämä on. Sitä oli myös DVD:nä. Ja sitten Rennin Bricklayeri vähän kiinnosti, mutta 10 en kyllä halua maksaa 10, vaikka sitä oli onneksi monessa. Dragnet, legendaarinen, olisi voinut 10, en sitäkään halunnut kyllä 10 lähteä ostamaan. Halvemman olisi saattanut ostaa, muistaakseni sitä ei ole. Tämä Lee-leffa kiinnostaa kyllä, mutta vähän halvemmalla olisi kiinnostanut. Sitten oli The Produceri. Tämähän on tehty legendaarinen Brooksin leffa, 10. Vähän olisi halvemman, niin olisin saattanut napatakin. Travolta joku tusina leffa, en ole kuullutkaan. Harry ja Henderson, sitten tämmöinen 3 leffan boksi, jotain ei kauhean erikoisia leffoja niissä. Ja Butlerin leffaa, Detoxia, se vähän sylttyä siis. Ja taas oli tää Lee. Tää oikeasti pitäisi nähdä, kiinnostava leffa. Ja sieltä sitten löytyy vähän sitä ja tätä ja sitten on vähän tämmöistä kultimpaa kamaa myös siellä sitten joukossa ja jälkeemme veden paisumusta ja näin poispäin. Eli sieltä kyllä löytyy kaiken näköistä. No sitten oli vieressä heti tämmöiset isot laarit, leffat euron kappale. Hirveä määrä tämmöistä perus DVD. Varmasti monelle olisi löytynytkin jotain, mutta mä yleensä ostan aina Blu-rayta nykyään ja pyrin ostamaan myös leffoja, joita mä haluan katsoa, ettei ne jää hyllyihin. Toki tuossa on paljon sellaisia, mikä voisi kiinnostaa, mutta mulla on myös paljon näistä itse
entuudestaan siis löytyy, joten ei nyt tarvinnut lähteä niitä sitten sen enempää tutkailemaan. Ja sitten alta löytyi myös hirveät määrät lisää. Ja oli tämmöisiä niin kuin monia kappaleita leffoista. Mutta täälläkin oli tosi paljon sellaisia leffoja, mistä mä en oikeastaan edes kuullut. Mutta sitten oli House of Cards. House of Cards kakkoskausi. Ja mä oikeasti jäin miettimään, että oliko tääkin eurolla. Ilmeisesti DVD. No, mulla on Blu-raylla tää ensimmäiset varmaan muutama kausi vai 3-4 kautta. Niin ei tarvinnut sitä nyt ostaa. Ja siellä oli jonkunlainen parilla grillikin myynnissä. Joo, sitten täältä löytyi lisää kaikenlaista lastenleffaa. Ja sitten sieltä jatkuu vähän jotain Emmerdaleäkin ja Dianaa ja niin poispäin. Sitten on vähän tyhjempi laari. Sieltä oli vissiin napsittu ja alta löytyi taas sitten lisää aimoannos. Ja sitten näiden vierestä vielä täältä löytyi tämmönen kärry, missä oli kaiken näköistä leffaa. Sitten oli tämmönen pikkuhyllyllinen täällä lisää. Täältä löytyy vähän kaiken näköistä oli musahommia. Ja sitten löytyy täältä perältä tämmönen vielä erillinen huone, missä on käytettyjä leffoja ja ne oli -50%. Se oli vähän Blu-rayta, vähän DVDtä ja vähän HD-DVDtä. Niille, jotka kerää HD-DVDtä, kuten Transformersia tai Serenityä tai Blood Diamondia. Ja itse keräilen jonkun verran niin, mutta nämä oli just kaikki sellaisia perusleffoja, mitä löytyy. Sitten oli esimerkiksi Yön tommonen musiikki-DVD-boksi, ne oli vähän enemmänkin musa-DVD-julkaisuja. Ja sitten täälläkin oli paljon kaikkea perus sellaista leffaa, mitä nyt oikeastaan löytyykin. Ja sitten on toivottavasti vähän makuni poistoja niille, jotka ei vuokraversioista arvosta, niin pistäkää simmut kiinni. Mutta täältä tosiaan löytyy kaiken näköisiä leffoja, paljon myös semmoisia, mitä meikäläiseltä kokoelmasta myös löytyy, niin ei tarvinnut sitten niitä ostella. Ja tää kirppis osoittautui tosi hyväksi heti tässä alussa, eli ainakin todella laaja valikoima täällä Nastamestasta sitten löytyy. Eli tämä oli se, mitä meille kehuttiin, että kannattaa lähteä käymään Hämeenlinnassa ja kannattaa kuvata siitä video. Niin, nyt mä vihdoin myös toteutan sillä tavalla tämmöisen eräänlaisen toiveen, että käyn Nastamestassa ja kuvaa siitä video. Niin nyt mä tein niin olen kyllä tyytyväinen, että tuli käytös siellä oli kaiken näköistä ja jotain tarttu mukaan. Ainut vaan, että ehkä vähän niin kuin pettynyt siihen määrällisesti, mitä löytyi, koska täällä oli ihan hitosti myynnissä, mutta ei sieltä ihan hirveästi mukaan lähtenyt. Mä näytän luonnollisesti tämän lopussa sitten vielä, että mitä mukaan tarttu, mutta ei ihan hirveän paljon kyllä lähtenyt mukaan. Joo, mutta kuten sanottu, täällä on paljon sitä perus. Se on kova sade muuten meikäläisen ensimmäinen DVD, mitä aikanaan ostin. X-Menin halusin ostaa. Silloin äiti sanoi, että ostit juuri kalliin DVD-soittimen, niin et osta sitä kalleinta uutta leffaa, vaan ostat jonkun vanhemman. Ja siellä oli sitten random-leffoja, mistä en ollut oikeastaan kuullutkaan tai jotain. Ja kova sade oli se, mikä sitten tarttui. Se on edelleen säilössä leffahuoneessa. Otin sen tuolta vähän erikseen talteenkin, kun uuden leffahuoneen tein. No niin, se siitä. Mutta täällä on tosiaan monelle varmasti paljon sellaisia leffoja, mitä kannattaa ostella, mikä saattaisi tarttua mukaan. Ja täällä oli ihan selvästi myös muita leffan ostelijoita liikenteessä. Me nähtiin pari sälliä, jotka oli myös Forssassa aiemmin samoilla kirppiksillä. Ja sitten Hämeenlinnassa nähtiin ne tosiaan täällä ainakin, että olivat selvästi myös leffan ostelureissussa. Jos tunnistatte itsenne, niin hei, laittakaa ihmeessä kommenttia ja kertokaa, tuliko hyvä saalis. Mitä kaikkea löytyi, koska herrat selvästi löysi enemmän kuin esimerkiksi meikäläinen. No mutta se siitä. Täällä oli tosiaan paljon myös kotimaisia leffoja, 21 tapaa pilata avioliitot ja niin poispäin. Niitä oli useampia kappaleita.
Ja täältä oli tuplahyllyt. Siellä oli Desperate Housewifea ja sinkkuelämääkin myös DVD-bokseina ja sitä sun tätä. Eli kyllä kaiken näköistä mukava löytyi. Sitten lähdettiin eteenpäin. Siellä oli tämmöinen Battlestar Galactica koko sarja tämmöisessä metalliboksissa. 60. Aika tyylikäs siis sinänsä. Sitten oli tää legendaarinen Blade Runneri. Boksia hetkonen. Täälläkin oli 4K-julkaisuja. Ai että mitä annaa, mutta hinnat oli pikkusen korkealla. Tääkin 18 €. Saa alta 10 melkein monesta paikkaa. 20 € tääkin. Joo, tää on ollut monesta paikkaa kanssa. Semmonen, että näistä alle 10 niin tää 12kin vähän liian kova. 10 tai alle löytyy monesta paikasta. Ja moni on sillä hinnalla myynyt. Niin ei lähtenyt siitä mukaan. Sitten on tämä legendaarinen Tanssii susien kanssa julkaisu. Itselläni löytyy sama julkaisu myös hyllystä. Sitten on vähän kärsinyt Friendit. Ai, nyt on kova. Mission in Action. Tämä DVD-boksi on arvossaan ja myyjän tietää sen selvästi. Hinta oli pistetty 30. Siitä saattaa saada huudossa kuitenkin enemmän. Esimerkiksi moni myy sitä joskus tästäkin kovemmalla hinnalla, varmaan tuplahinnalla melkein, mutta en sitä 30 nyt kuitenkaan lähtenyt ostamaan. Michael J. Foxy, onkohan tää joku dokkari, no ei sano yhtään mitään. Siellä on puhtaat valkeat lakanat myöskin ja mitä sieltä löytyy? Dragon, Bruce Restore, 18. Joku tietää, että tää on muka harvinainen, ei se nyt ihan noin harvinainen ole. Samoin tää Stanley Kubrickin Tappo, 18 € DVDstä. No sekin alkaa tietty olemaan vähän semmoinen harvinaisempi. Tää Outsiders näytti ihan tyylikkäältä tämmönen julkaisu. Tääkin oli perus tämmönen DVD-julkaisu, vaan vähän hienompi pahvisliive. Ja Bruce Willisin Moonlightningia siellä ja joku lapilainen linnut. No niin, ja sitten lähdettiin käymään täällä ihan perusjutuista. Sieltä löytyi heti Jokikyttää, no VHS-nä. Se suomikantinen Blu-rayhän olisi ihan saakelin arvokas, jos semmonen olisi ollut, mutta siellä oli vaan VHS. Siellä oli vähän lisääkin VHS ja perus DVD, Avainpako, ai Deer Hunteria ja Mafia-veljet ja Expendables 2 ja siellä oli paljon kovaa. Ja täältä oli vähän PS2 peliä ja vanhaa Xboxia ja Selännen dokkari sieltä ja Beverly Hillsin kyttää ja vähän Ramboa ja kuvaaja meni vähän vauhdilla, pahoittelut siitä. Nämä oli niin perus sellaista kauraa, että en mä jäänyt siihen pidemmäksi aikaa katsomaan, kun ei ollut mitään, mikä olisi itseä kiinnostanut. Täällä sitten Take. Mikä on Take? Joku sarja kenties, ei mitään tietoa. Ja sitten oli taas yksi seinällinen leffo ja siis mitä, Rennyn juliste. Se oli myös semmoinen, mitä mä hetken mietin, 5 €. Se olisi ihan kiva juliste, mutta oikeasti kattokaa nyt millainen seinämä taas leffoi. Täällä oli VHS alussa, täältä löytyi kaikkea näköistä, paljolti kuitenkin sitä 90-luvun lopun VHS, mitkä ei ole oikeastaan yhtään minkään arvoisia, vaan jos haluaa kerätä. Kaveri näytti Mars Attackia, häntä kiinnosti, mutta se oli ihan ok hintainen, mutta oli vähän kärsinyt Steel-puukki. Ja täällä tosiaan tämmöistä vähän perus. Siellä oli jotain pientä joukossa, ehkä semmoista hiukan niin kuin vanhempaa isokoppasta tosta noin. Sitten mä lähdinkin jo Blu-ray-metsästykseen, koska ne on ne, mitä meikäläistä aina kiinnostaa. Vähän mietin tarhapäivää, että olisiko pitänyt vitonen, ihan ok sinänsä. Kummeli vitosta mä mietin myös 4 €. Mutta se on niin huono leffa, että en mä ole ihan varmis maksaa ehkä noin paljon siitä. Mutta kokoelmaa se pitäisi saada. Pirates of the Caribbeanit löytyy ja Easy A ja Juoppohullun päiväkirjaa, Rakastunut Bestmani, Suomi-perinttiä oli ja Need for Speedia taas selännettä luokkakokousta, äkkilähtöä ja kyllä leffaa löytyy yhtä sun toista. Siellä on Creediäkin ja Side Effectia ja sieltä löytyy Triple Threatia ja ei kiitosta taas kerran. Täälläkin oli useampaa leffaa useamman kerran, mutta oli tosi hyvä valikoima niin kuin myös Blu-rayta täällä, mutta ei ollut äkkiseltään sellaista ihan hirveästi, mikä olisi kiinnostanut. Voi olla, että olisi pitänyt katsoa
oikein rauhassa enemmänkin, mutta äkkiseltään paljon sellaista, mitä mulla on, No Time to Die esimerkiksi, Hancock Suomi-julkaisuna saattaisi olla, mutta tämähän ei ollutkaan Suomi-julkaisu, vaan Nordic. Suomi-julkaisuna toi jonkun verran harvinaisempi ja saattaisi olla pikkusen arvoakin. Ja Arturit siellä ja niin poispäin. Mutta on just se niin iso valikoima, eikä oikein niin kuin mitään sellaista erikoista. Mä en halua ostaa nykyään enää ihan niin kuin kymmenittäin leffoja ja niin, että ne jää vaan hyllyyn, enkä mä ikinä kattoisi niitä pölyttymään, koska enemmänkin mä ostan leffoja, mitä mä haluan nähdä ja aion katsoa jossain kohtaa esimerkiksi. No se siitä. Täällä on taas hirveä määrä sarjoja myöskin, jos haluaa ostaa Walker, Texas Rangerit ja Xena, Warrior Princessia ja CSI:tä ja NCIS:ia ja sinkkuelämää ja miehen puolikkaita ja hausea ja vaikka ja mitä ja pikkumäärä Blu-rayta siellä vielä perässä. Ja sitten oli aimoannos DVDtä, siis kattokaa nyt vielä, tämmönen hylly pengottavaksi. On kyllä jokaisen leffahulun unelmakirppari. Eli ihan vaan, tässä on syy, jos haluatte niinku, olette nurkilla tai haluatte lähteä leffanostelureissulle, niin kyllä mä suosittelen. Kannattaa lähteä Hämeenlinnaan ja Nastamesta Kirppikselle, koska tää oli aika Nastamesta. American Ninja-boksi, tähän on aika arvokas ja myyjä oli pistänyt 40, joten myyjä tietää, että tää on jonkun verran arvossaan. Se on varmaan 4-50 boksi Palttiaralla. Voi sitä vähän enemmänkin saada jossain, mutta ei ehkä kannata tuolla hinnalla ostella. Itse löysin tosi halvalla. Tuossa pari vuotta takapakki. Sitten on tällaista perus Armageddonin, mikä DVD-julkaisu oli. Aikanaan tuli kaikille vasta Matrixit ja G.I. Janeit ja Deep Impactia ja pahan on vaan. Siellä on paljon Egmontia, jos joku kerää sitä, mutta toki siis noi perusjutut, mitkä varmaan monella niistä löytyykin, jos kerää. Moni kun niitä Egmont-julkaisuja keräilee. Siellä oli Matrixit ja X-Menejä oli ja Triple Xää ja sitten pikkusen uudempaa, tai no pikkusen, mutta siis tuollaista 2010-luvun vähän Inceptionia ja muuta siellä sitten. Ja kotimaista löytyy myös jonkin verran. Mä menin vähän tälatti pikapikaa. Mä halusin vaan näyttää tälatti. Voitte sitten pausetella ja katella tarkemmin, jos on jotain ja haluatte vaikka lähteä Nastamesta ostoksille, koska oikeasti tässä tuli jo yllättävänkin pitkä video, koska täällä on aika hyvä valikoima. Ja siinä oli heti vielä tämmönen hylly lisää leffoja. Tämä oikeasti osoittautui just sellaiseksi niin kuin aikamoiseksi aarreaitaksi, koska täällä on ihan hirveän määrä. No siellä on maku, niin vuokra poistoi sitten myöskin hirveän määrä. Mutta täällä oli todella iso valikoima ja täällä oikeasti olisi voinut käyttää vaikka kuinka paljon aikaa. Mulla meni itselläni se varmaan se puolisen tuntia suurin piirtein täällä. Ja kaveri oli varmasti jo niin kuin muutamassa minuutissa tyyliin tai jotain ja oli vähän tylsistynyt. Mutta tiesi onneksi, että mä tykkään myös kuvata kanavalle näitä, niin ymmärsi tämän. Mutta mä olisin voinut huluttaa vielä vaikka kuinka paljon enemmän aikaa täällä tutkimiseen. Täällä oli kaikennäköistä lasten DVDtä myös, aimo-annokset ja jos sellaisia keräilee esimerkiksi. Ja sitten lähdettiin taas eteenpäin ja katsomaan mitä löytyy. Aika lailla se sama juttu. Sitä perus DVDtä ei hirveästi mitään me olisi kiinnostanut. Mä yritin kaiken näköisiä kuvailla, mitä sä, jaha, täällä olikin joku, mistä ei mitään käryy, mikä se edes on julkaisu. Ja vähän oli tollaista. Sitten oli PC-pelejä, Simsia jostain syystä hirveät määrät sitten. Ja jatketaan sitten matkaa. Joo, siellä on taas muutama hassu. Tämä oli oikeasti hauska, että siinä oli jossain kulhossa 3 leffaa. En tiedä, oliko ne sitten ollut alun perin täällä ylähyllyillä, mutta siis tämä on just tämmöinen muutama hassu leffa siellä täällä. Usein oli niin just, että menit johonkin. Trivial Pursuit fanina. Mä meinasin hetki, että olisiko pitänyt. Tää on taas joku julkaisu, mitä mulla ei oo. Mulla on itselläni varmaan, olisiko mulla sitten 4-5 eri julkaisua Trivial Pursuitista. Meinasin, että olisiko pitänyt se ostaa, mutta en sitten kuitenkaan. Ja sitten siellä on perus jotain vähän Disney-animaatio.
tämä Disney Juniori siis. Ja sieltä löytyy That's My Boyta ja sitten tämä on legendaarinen tämmöiset DVD, mikä tuli silloin tämmöisiä leffoja. Ja sitten oli leffa soundtrackeja, eikä ollutkaan, kun se oli se ainoa. Joo, tää oli hyvä, että mä näin siinä yhden leffa soundtrackin ja mä ajattelin, että siinä olisi ollut enemmän ja sitten no ei se oikeastaan ollut. Ja sitten siinä oli yläpuolella muutama hassu DVD ja täällä ei ollutkaan mitään kiinnostavaa. Siellä oli taas sitten CDtä. Taas tämmönen pikkukori, missä jotain random DVD. No vieressä oli sentään sitten isompia laatikollisia, taas Friendia, Shieldia, Seinfeldia, vähän pelejä sekaisin joukossa ja Shieldia taas ja muutamat leffat. Ja täältä taas lisää oli Frozenit ja Chaos Walkingit ja näin poispäin. Ja sitten seuraavat. Tätä kirppiksillä usein on, että sä menet myyntipöydässä toiseen, siinä on muutama hassu random leffa ja sitten sä siirryt seuraavaan ja se on taas muutama random leffa. Niin kuin oli tässäkin. Tässä oli sentään sinisiä, mun kävi heti kiinnostumaan, mutta siinäkin oli heti muutama, niin kuin puolet niistä jo löytyikin, tai 2-3, niin ei sitten tarvinnut enempää tuhlata aikaa siihen. Ja sitten katsomaan heti, mitä löytyy viereisestä hyllystä. Siellä oli no joo, perus DVDtä sielläkin. No täällä oli taas vähän isompi satsi leffoja, joskin myös sellaista perus DVDtä, mitä ei oikeastaan ei lähte mitään mukaan. Mutta hei, pistäkää te kommentteja. Näyttääkö siltä, että teitä kiinnostaisi? Tai jos mä menin liian nopeasti, niin hei, pistäkää vaikka pausea ja vähän pausetelkaa ja katelkaa, mitä nannaa löytyy. Niin tiedätte, että pitäisikö tehdä itse sinne Nastamestaan lähteä. Tämä tosiaan ei ole mikään maksettu mainos tai mitään. Mä vaan tykkään esitellä näitä leffakauppoja ja kirpputoreja. Tämä mua kiinnosti hetken, että mikä tämä ihme oli. Westworld, joku tämmönen 4 euroa pari ukkelia. Tarkemmin mä tutkin, niin se oli jonkunlainen Loot Crate juttu, mikä oli tullut jossain mukaan, mutta en sitä sitten ottanut. Ja sitten oli vähän leffoja tuolla, Miten sattuu ja Fast and Furiousia ja Maze Runneria ja Sami Hedbergia. Hedberg-fanina kiinnosti, mutta toi totta kai löytyy. Kaikki ne Blu-ray tai DVD taitaa löytyä, mitä häneltä on tullut. Ja sieltä sitten taas kattelemaan Erasedia ja Sex and the City 2, Bridesmaidia ja Pikku Oravia ja PS I Love You, Noah ja niin poispäin. Ja ylhäällä sitten Poikaa ja Ilvestä Conairia, From Dusk Till Dawn 2, ei. Ja Ice Ageit ja American Beauty, kovia leffoja. Iron Man sukat siinä ja sitten löytyy taas lisää. Se on tommonen classic. Mä katsoin vaan tätä Blu-rayten classic-boksia, mikä tossa on. Mulla joku olisi, olisiko mulla joku Classic Nicholson hyllyssä. Ja toi Marvel Superhero-boksi vähän kiinnosti, mikä tuossa vilahti. Ja sitten taas lisää Blu-rayta, mitkä oli kaikki väärinpäin. Piti oikein kaivella, että mitä leffoja siellä oli, tie pohjoiseenkin. Ja sitten takaisin ja oikeinpäin sentä. Ja sieltä taas vähän perus DVDtä pikaisen katseltuna. Ei sen kummempaa. Siellä oli VHS alla ja sitten vähän DVDtä taas. Mutta taas se peruskamaa. Ei oikeastaan mitään erikoista, niin ei sitä mitään tarttunut. Täältäkin alhaalla taas muutamia leffoja. Tämmöistä peruskamaa, niin kuin ei kiinnostanut. Täältä löytyy vierestä vielä enemmän. Täällä oli taas yksi tämmönen niin sanottu seinä täynnä pahvilaatikoittain leffoja. Mä en edes käynyt näitä tarkemmin läpi, mutta niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin tää on oikeasti kunnon leffahullujen aarreaitta. Että täältä löytyy ja paljon. Ja mulla oli tarkoitus ensin kuvata niinku 2 videoa. Forssan kirppikset, Hämeenlinnan kirppikset, mutta sitten täällä Nastamestassa oli vaan niin paljon leffoi, että pelkästään Nastamestasta tuli oma ja lopuista Hämeenlinnan kirppiksistä sitten oma video, vaikka se todennäköisesti ei edes ole
pituudeltaan puolet tästä, koska täällä oli kuvattavaa paljon enemmän kuin niillä lopuilla, mitä me käytiin 7 vai 6 muussa kirpparilla. Niin oli. Ja sitten oli vanhoja DVD-soittimia, se on myös ihan hauska, jos haluaa, ja niin voi itselleen hommata sitten käytetyn tommosen vanhan DVD- tai VHS-soittimen. Ja sitten loppuu vielä takaisin tänne suomalainen elokuvakauppa ja Nasta leffamaailma. Nämä näkyy siis heti, kun tuli sisälle tänne leffakaupan kirppiksen puolelle, näki nämä leffat täällä näin. No niin, mutta siis tämmönen mesta oli Nasta mesta. Ja sitten vielä näyttää, että mitä sieltä tuli osteltua, niin tämä video alkaa olemaan sitten aika lailla tässä. Ja laittakaa kommentteja, miltä tämä näytti. Aiotteko te käydä Nastamestasta tai oletteko te käynyt, ja jos olette, niin mitä te olette sieltä löytäneet, ja olisiko pitänyt kuvata vielä tarkemmin, koska tämä meni vähän nopeasti, toki nämä nähtiin jo aika. No niin, ja loppuu sitten pieni vielä näyttö, mitä löytyy Nastamestasta. Anteeksi, tämä todella hieno valaistus uudessa leffahuoneessa, kun ei ole valoa, ja siellä on ulkona sen verran pilvinen, hämärä ilta, kun mä tätä nauhoittelen, niin ei auta kuin mennä yhdellä tällaisella pikkuruisella lampulla ja kokeilla, jos jotain näkyy. Mutta tässä ei ole paljon näytettävää, koska Nastamesta, vaikka siellä oli oikeasti pilvin pimein niitä leffoja, niin yksi ainoa leffa on, mitä mä sieltä lopulta ostin. Eli Tom Cruisen ja Nicole Kidmanin Far and Away leffa, Kaukainen maa. Se oli ollut 10 €, mutta se oli tiputettu 7 €, niin kuin tuosta hintalapusta varmaan näkee. Meikäläinen on todella iso Tom Cruise-fani, ja mulla on kokoelmassa lähes kaikki Cruisen leffat, pois lukien pari jotain uutta leffaa, ja sitten uran alkupään muutama semmoista, mitä ei ole ikinä julkaistu meillä Pohjoismaissa, niin ne puuttuu, mutta muuten on aika lailla kaikki herran leffat. Ja tämäkin löytyy aikanaan DVD. Mä ajattelin, että hei, nyt on hyvä syy päivittää tää Blu-raylle ja katella uudestaan. Mä en ole tosiaan kuin kerran tai joskus kauan sitten nähnyt, ja tosiaan se, että niin tässä on Tom Cruise, Nicole Kidman, niin sen lisäksi tämä on Ron Howardin leffa, mitä en itse asiassa muistanut ollenkaan, että Howard on tämän ohjannut, joten pitää varmaan katella. Mutta tämmönen Nastamestasta oli se ainoa leffa, mitä tarttui mukaan. Mutta hei, kuten sanottuna, että laita ihmeessä kommenttiin, niin, oletko sä käynyt Nastamesta kirppiksellä? Jos olet, mitä mieltä sä oot siitä? Onko hyvä valikoima? Mitä on tarttunut mukaan? Tai mitä mieltä sä olit tästä videosta? Oliko vähän hätäisesti käyty läpi? Mä tiedän, että jotain tuli vähän hätäisesti käyty läpi, mutta siellä oli sitä perus DVDtä niin paljon, mitä itseäni kiinnostanut, niin mentiin vähän. Mutta se oli tämmöinen yleissilmäys, niin näette, mitä kaikkea siellä oli. Ja tosi hienoa, että tuollaiselta kirppikseltäkin löytyy noita uusia leffoja, koska niitä ei välttämättä sitten saa muuta kuin netistä ostettua, jos ei esimerkiksi paikallisessa Prismassa välttämättä tai Citymarketissa löydy uusia leffoja, eikä leffakauppaa kaupungissa ole. Hämeenlinnasta en tiedä, onko siellä Prismoissa leffoja myynnissä, mutta meillä ei ainakaan täällä enää ole. Ja se on sinänsä ihan hyvä, mutta sitten se huono puoli on tehty se, että sit kun ne on niinku normihinnoilla uusia leffoja, niin on vähän kallis, niin et välttämättä halua kirpputorilta ostaa. Voisin voinut ostaa, mutta mä en oikeastaan osta enää nykyään mitään uutena, koska jossain kohtaa nekin hinnat tippuu. Ja sitten olisi myös se, että mä yritän olla ostamat hirveän määrän leffoja, että mä en välttämättä katso koskaan. Voi olla tästäkin reissusta tuli paljon leffoja, mitä voi olla, että menee lopulta hyllyyn kuitenkin pidemmäksi aikaa ennen kuin niitä tulee katsottua, mutta mä yritän kuitenkin vältellä sitä. No niin, mutta tällä kertaa tämmönen kirppistely Nastamesta. Seuraavaksi tulee sitten muista Hämeenlinnan kirppiksistä lisää videoa. Ja nyt myös koodilla Leffahullu saat
10% alennuksen kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja Aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-rayta. Osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa ja tosiaan koodilla LEFFAHULLU yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja. Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaaja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.